kaikille. Thank you.
Hei, kiitoksia. Mikä tuli? Huomenna meillä pitää kuvata nämä 4 peliä tästä. On täällä. Oliko otan voi vastaan? No. Oli se vähän oltava. Ainakin sen noiden poikien pelin jälkeen. Kyllä on. Kyllä on. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vamos, vamos, vamos.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kolme.